Tervetuloa äitisarjan pariin. Mä oon mun ystävän Tatan kanssa tässä. Me ollaan tehty tätä äitisarjaa. Tää on nyt meidän toinen tuottari. Yes! Toinen tuottari ja toinen jakso. Ja sä oot tosi tervetullut tähän yhteiseen pöytään, niin kuin meillä on tapana sanoa. Tää on yhteinen pöytä, johon me saadaan kaikki istua. Ja se sana, jonka kanssa me kuljetaan, on, että tämä on parantumiseksi ja varustukseksi. Jumala haluaa parantaa, kun me kaikki ollaan kuitenkin äideistä tähän maailmaan synnytty. Tavalla tai toisella me olemme. Me ollaan tarvittu isä ja äiti, että me voidaan olla olemassa. Niin tämä koskettaa kaikkia, ei vain äitejä, ei vain naisia, vaan ihan kaikkia. Joten jos sä oot mies ja sä katsot tätä, oot jotenkin eksynyt tämän sarjan pariin, niin jatka vaan katsomista, koska se mitä Jumala puhui oli, että tässä on parantuminen ja varustus. Ja toinen sana, mitä me Tatan kanssa ollaan koettu, on, että voimattomuuden aika on ohi. Se on jotain, mitä me halutaan julistaa jokaiseen jaksoon, jokaisen meidän ylle, että Jumalan voima tulee täydelliseksi meidän heikkoudessa. Siinä kun me tajutaan, että ei meistä olekaan tähän, mutta hänestä on enemmän kuin tarpeeksi. Niin sen takia me voidaan seistä lujasti siinä ja sanoa, että voimattomuuden aika on ohi. Ja se on ohi myös tämän teeman ympäriltä, josta me ajateltiin puhua tänään. Mistä me puhutaan, Tata? Voimattomuuden aika on ohi yhteyden alueella, koska Pyhän Hengen voimasta, Jeesuksen avulla, hän haluaa opettaa meitä, miten vaalia yhteyttä meidän perheissä ja miten pysyä perheenä hänessä kiinni koko ajan, koska muuten me ei voida saada aikaan mitään, niin kuin Jumalan sana sanoo. Että miten me voidaan yhdessä rakentaa ja vaalia yhteyttä perheenä erilaisissa jaksoissa, koska arjen kuviot muuttuu, niin tämä ei ole sellainen asia, jonka voi vaan niinku kuitata, check, yhteys, check, vaan tämä on sellainen, jota joka päivä mä valitsen pysyä yhdessä ja yhteydessä Jeesukseen ja rakentaa ja vaalia yhteyttä perheenä. Ja me haluttaisiin vaan avata meidän tämän hetken elämäntilanteet, ihan niin kuin aivan yksinkertaisia tapoja, miten me vaalitaan sitä yhteydessä pysymistä ja vaalimista meidän perheinä. Yeah. Ja siitä mä haluaisin oikeastaan aloittaa ja mä haluaisin kysyä sulta, Saara, että tällä hetkellä sinä 3 biologisen lapsen äiti ja teillä on vielä 3 muuta tyttöä, ihanaa tyttöä, joille te olette avannut teidän kodin seurakunnan pastorina, monien vaatimuksien ja tarpeiden, avun huutojen keskellä. Miten sä vaalit yhteyttä sun aviomiehen kanssa, sun perheen keskellä ja Jeesuksen kanssa, itse sun aviomiehen kanssa ja perheen keskellä? Miten sä teet sen? No, se onkin tosi iso kysymys. Ja niin kuin sä sanoit, niin se muuttuu. Se näyttää erilaiselta eri aikakausissa. Et me ei voida vaan juuri ajatella tätä jonain sellaisena laatikkomallina, että tällainen se nyt on ja tällaisena se pysyy, koska elämäntilanteet vaihtelee ja rytmit vaihtelee ja se on vaan elämää se. Niin mä jotenkin itse näen tämän sellaisena kolmiomallina, että niinku up, in, out. Että tämä on niinku se järjestys, jossa tämän kuuluisi mennä. Yes. Ja jos ei se mene, niin alkaa hapottaa ja tulee kaikkia muitakin lieveilmiöitä. Et meidät on luotu ensisijaisesti yhteyteen Jumalan kanssa. Se on se up. Meidät on luotu yhteyteen olemaan siinä, kun Jeesus tuli, niin hän sanoi, että hän avasi tien Isän luo. Wow. Se tie on auki, se yhteys on auki. Että mä nauttisin siitä suhteesta. Että mä eläisin siinä
missä se elämä virtaa. Että mä olisin siinä kiinnittyneenä tähän lähteeseen, niin se on niinku se up. Sitten se menee tänne minun sisälleni. Ja sitten mä voin olla myös yhteydessä itseeni. Niinku, et mä en ole jotenkin tuntematon itselleni. Ja se menee jotenkin sinne itsetuntemuksen niin kuin alueelle, että mä tunnen sen, kuka minä olen, keneksi Jumala on luonut minut olemaan. Ja että se on ihanaa, kaunista, hyvää. Ja kun tää on niinku kunnossa, identiteetti on kunnossa, niin sit niinku se rakkaus ja yhteys virtaa aivan eri tavalla myös muille mun ympärillä. Niin tää on jotenkin se järjestys, jossa kuuluu mennä. Niin hyvä. Ja tää on tavallaan nyt se lähtökohta, mistä niinku tähän koko keskusteluun mä haluaisin niinku sen laittaa tähän pohjalle. Mutta sitten tämä elämä tosiaan, tämä on, on monenlaista, tässä on erilaisia jaksoja, niin mulla on tapana usein, jos mä nyt aloitan minusta itsestäni, ja tämä on niin iso laaja kysymys, ja musta tuntuu, että kaikkea on mahdotonta käydä, mutta musta itsestäni, että minulla on jotain mitä antaa, niin mä etsiydyn itse Jumalan läsnäoloon. Usein se näyttää siltä, että mä herään aiemmin kuin muut. Tällä hetkellä mun elämässä se on mahdollista. Silloin kun oli vielä vaikka öisin heräilevät lapset, niin sit rytmit oli niinku erilaisia, mutta tällä hetkellä se on mulle luontaisin ja helpoin, että mä herään vähän aiemmin kuin muut. Ja sit mulla on aikaa rauhassa pysähtyä ja lukea. Tällä hetkellä esimerkiksi seurakunnan kanssa me yhdessä luetaan sellaista lukusuunnitelmaa, niin usein aamuisin mä pysähdyn sen niin kuin ääreen. Se on ollut myös yksi hyvä tapa tällainen yhteisönä pysyä yhteydessä isän kanssa ja toistemme kanssa, kun me luetaan yhteistä lukusuunnitelmaa. Niin tärkeää. Jolla niin kuin Jumala saa puhua meille niitä samoja asioita. Niin tämä on niinku yksi iso tärkeä asia. Mä haluan kommentoida tuohon, toi on niin tärkeä. Ensinnäkin musta tuntuu, että aamuja on todella vaikea voittaa. Siis se, että sä aloitat Jeesuksen kanssa, niin siinä on jotain. Siinä on jotain. Totta kai me ollaan erilaisia ja sen ei tarvitse mennä niin, mutta toi on niin tärkeä. Mutta niin yksinkertainen työkalu ja voisi olla niin ilmiselvä, mutta Raamatun lukusuunnitelma yhdessä. Ja haluan vaan kommentoida, että koin, kun rukoilin meidän esikoisen puolesta, joka on just oppinut lukemaan, aloitti koulun, että nyt oli aika hänelle sanoa, että ihan samalla tavalla kuin isi ja äiti ja me perheenä luetaan Raamattua, niin nyt sun on aika, kun sä osaat lukea, niin alkaa lukea Raamattua myös itse. Samalla tavalla kuin äiti aloittaa aamun ja lukee Raamattua, niin nyt me voidaan yhdessä alkaa opettelemaan. Ja tuntuu, että vaikka se on niin ilmiselvä ja yksinkertainen työkalu, mutta että Pyhä Henki muistutti. Ja me aloitettiin yhteinen Raamatun lukusuunnitelma mun esikoisen ja kummitytön äidin kanssa. Ja sitten se yhteyden tuoma siunaus siinä oli myös valtava. Ja se oli ihanaa, kun niissä Raamatun lukusuunnitelmissa voi vielä kommentoida yhdessä. Niin se oli myös sitä yhteyden vaalimista yhdessä, mutta sitten myös Jumalaan ja sen mallintamista. Ja sitten oli ihan parasta saada siellä niinku, viestiä omalta tytöltään, että mitä hän on oppinut, mitä hän on niinku, lukemalla saanut. Tai sitten ihan vaan, että mä rakastan sua, äiti. Tai se oli ihan parasta sama. Halusin vaan ton vetää, että vaikka se olisi niin itsestään selvä, mutta se on niin tärkeä työkalu. Ja meillä on myös meidän lapsia, niin kuin seurakunnan lapsia mukana siinä lukusuunnitelmassa. Tosi hyvä. Et he ovat siellä lukee Bella Campos tai Vainesmaa. Wow. Kommentoi lukusuunnitelmaa. Niin se on yksi tapa ollut kyllä vaalia sitä yhteyttä. Turhaan odottaisi johonkin, että on 15
20. Ehdottomasti voi aloittaa silloinkin, jos ei ole aikaisemmin. Mutta mä haluan sanoa kyllä, että ainakaan minä en löytänyt nyt ketkä tekee raamattuja tai painavat raamattuja, niin kuunnelkaa! Koska siis me etsittiin meidän Bellalle, kun hän täytti 10 vuotta, että hän saisi oman myös fyysisen raamatun, jossa on niinku koko raamattu. Ja sitten me haluttiin joku sellainen, joka voisi puhutella niinku 10-vuotiaasta tyttöä. Niin ainoat, mitä me löydettiin, oli sellaiset rippi-ikäisten raamatut. Niin tässä on yksi hyvä kohta, että voisi vähän nuoremmillekin tehdä. Ainakaan mä en löytänyt, ehkä niitä on, mutta. Mäkään en ole löytänyt. Me tehtiin sillä, että me rukoiltiin just Henrin kanssa yhdessä meidän esikoisen puolesta, kaikkien lasten puolesta. Ja oli tosi selkeä samankaltainen kehotus, että nyt on aika ostaa oma raamattu. Yeah. Ja me löydettiin siis semmoinen ekoraamattu, kun meidän esikoinen on todella kiinnostunut luonnosta ja haluaa, se on meihin asetettu, haluaa pitää huolta. Se oli kaunis mustakantinen ja me pystyttiin kertomaan, että tässä on kierrätetyt materiaalit ja musta se oli kaunis ja ihana, se kolahti meidän tytölle. Wow. Ja sitten me tehtiin siitä semmoinen juhlahetki. Yeah. Pyhä Henki oli kuiskannut aikaisemmin yhdessä lelukaupassa, että ostan noin 3 lelumiekkaa. Ja sitten me ajettiin Tampereen korkeimmalle paikalle ja pidettiin yhteinen perhehetki siellä, missä me juhlallisesti ojennettiin meidän esikoiselle hänen ensimmäinen niin kuin kokonainen raamattu. Wow. Ja sitten meillä oli meidän miekat kädessä muilla siellä, hengen miekat, Jumalan sana kädessä. Ja Pyhä Henki antaa niin paljon ideoita, miten tehdä niistä semmosia hauskoja juhlahetkiä, mitä mä en tuu ikinä unohtaa. Mä vaalin noita hetkiä, kun mä mietin meitä siellä Pyynikin harjulla katsomassa sitä kaupunkia, johon Jeesus on meidät nyt kutsunut ja kasvattamassa niitä ihania tyttöjä, jotka Jeesus on meille antanut. Niin se on sellainen taas muistomerkki. Me voidaan tehdä sitä voimakkaasti Pyhän Hengen neuvomina, miten pysyä, miten vaalia yhteyttä, miten juhlia perheenä, miten lukea raamattua yhdessä. Niin hyvä. No miten te pidätte huolta sinä ja sun aviomies teidän avioliitosta ja siitä yhteydestä? Se on myös tosi niin kuin tärkeä pilari meidän perheissä, että avioliitot voi hyvin, niin miten te vaalitte sitä yhteyttä? Se on tosi tärkeää myös, ja kun on pieniä lapsia ja näin, niin tämä voi helposti unohtua. Miten te olette tehnyt? Joo, meillä on 4 pientä nyt, ja se tarvitsee olla tarkoituksenmukaisempi. Se ei ole mitenkään mahdotonta. Ja mä sanoisin, musta tuntuu, että mun vastaus on aina se, että aina rukoilee ensin. Eli se, että meillä on päivittäin, me rukoillaan, vaikka se olisi lyhyt juttu, mutta me kun me keskustellaan, niin sit siellä sen lomassa on rukousta. Mutta sitten sen lisäksi, että meillä on säännöllisesti erotettua aikaa sille, että me yhdessä rukoillaan ja sitä kautta rakennetaan meidän arkea, koska meidän liitto on Jeesukselle tärkeä. Niin kun me tullaan hänen eteen rukoilemaan, niin me voidaan kysyä, miten tässä ajanjaksossa, jossa vaatimustaso on korkea, mä en ole vielä täysin alistunut tälle ruuhkavuosisanalle, se on vähän ahdistava, mutta miten tässä ajanjaksossa, kun vaatimustaso on, koko ajan intensiteetti on korkea, niin miten tässä me vaalimme sitä. Ja aina sieltä kautta tulee siihen avain. On se sitten se, että Pyhä Henki antaa viisautta siihen, että miten hoitaa lasten nukkumaanmenot. Koska iltaisin on aikaa, jos me hoidetaan se voimallisesti, jos me tehdään se hyvin, opetetaan meidän lapsia nukahtamaan itse. Kaikkeen ihan käytännön juttuihin Pyhä Henki antaa viisautensa ja apunsa. Mä oon ihan kaikki noikin asiat aina rukoillut Henrin kanssa. Ja sitten välillä se on näyttänyt siltä, että meillä on viikoittaiset treffit ollut vaikka. Ja sitten
vaan viisaus siihen rukouksessa, että miten järjestää se, keitä kutsua auttamaan lasten kanssa. Meillä oli vähän reilu vuosi sitten aina rakkauskeskiviikot, ja meidän lapset odotti niitä, että heidän rakastamia ihmisiä tulee heidän kanssa leikkimään ja isi ja äiti lähtee treffeille. Mutta sitten se on myös sitä niin kun arjessa sitä, että mä vaalin yhteyttä mun omaan sydämeen ja Jeesukseen. Miten sä teet ton? Mitä tarkoittaa vaalia yhteyttä omaan sydämeen? Eli jos mä ohittaisin vaikka jotain kaipuita tai tarpeita ja niitä kasautuisi, niin mä en pidä huolta mun omasta sydämestä, mä en kuule sitä, mä en ole yhteydessä itseeni. Ja kun mä oon yhteydessä Jeesukseen, niin se auttaa myös siinä, eli mä pysähdyn itse. Ihan vaan pysähtyminen on tärkeää, ettei ole koko ajan näin. Silloin kun mä pysähdyn, niin ei ole aina tämä vaikka puhelin siinä, vaan että mä kykenen pysähtymään, niin silloin mä tunnistan. Mutta suhteessa mun mieheen se tarkoittaa sitä, että mä en kasaa vaikka loukkaantumista, tai mä en kasaa mun kaipuita, tai mä en kasaa mun tarpeita, vaan että mä akuutisti uskallan tuoda mun sydämeni hänelle ja sanoa, että mä tarvin tätä. Se ei ole vaatimus, vaan mä tuon sen. Se on voimallista ja voimakasta kertoa. Mä kaipaan tätä. Mä haluan, että me rukoillaan yhdessä. Mä haluan, mä tarvitsen, mä kaipaan. Tai sitten jos on niin kun joku, mikä on sattunut, niin sitä ei tarvitse tuoda loukkaantumisen kautta. Mä rakastan tätä sanaparia, unoffendable heart. Että mulla on loukkaantumaton sydän. Että mä en pikkuhiljaa katkeroidu, koska sitä se on. Se myrkyttää pikkuhiljaa sitä yhteyttä ja yhteyden vaalimista. Vaan että mä uskaltaudun sanomaan haavoittuvaisena, että kun sä sanoit noin, niin se tuntui musta tältä. Ja sen ei tarvi olla yhtään semmoista niinku. Ja mä sanoin tästä viime tuotantokaudella, että me ollaan päätetty, että meillä on aina aikaa olla lempeitä. Eli vaikka olisi kuinka kiirettä, niin me valitaan se, että me ei olla kireitä toisillemme. Ja sitten välillä, kun siinä kaatuu, me ollaan harjoiteltu jo monta vuotta, niin sitten me myös kutsumme toisiamme siihen lempeyteen, että älä ole mulle kireä. Että se ei ole meille normaalia. Mä en suostu siihen, että meidän kodissa vaan kiristyy. Tai että me oltaisiin huolimattomia meidän sanojen kanssa. Tai tiuskittaisi. Koska mä tiedän, että on jotain parempaa. On hengen hedelmä, on lempeys, hyvyys, ilo, rauha. Ja pyhän hengen voimassa, ei omassa voimassa, niin me voidaan rakastaa toisiamme. Ja sitoutua kovimmankin paineen alla kulkemaan hengen hedelmässä. Ja silloin kun kaatuu, Henri on tässä vielä parempi, mutta silloin kun kaatuu, niin sit tosi nopeasti tekee parannusta, pyytämään ja antamaan anteeksi ja nopeasti palauttamaan se yhteys. Wow. Tässä on niin paljon. Voisitko kertoa siitä, miten te olette harjoitelleet hengen hedelmän kypsymistä ja tunnistamista teidän kodissa? Musta oli niin ihanaa. Siis mä en pärjäisi ilman hengen hedelmää. Se on mun niinku yksi lempi Raamatun kohdista, koska se on niin totta. Mut sit se on meidän lukusuunnitelmassa tänä päivän. Come on. Kohta. Yes. Ja sitten se on niin ihana, koska se on niin konkreettinen, että se on myös lapsille, kun konkretia auttaa, mutta haluan sanoa, että se auttaa myös aikuisia. Esimerkiksi ehtoollinen, että me ei vaan puhuta verestä ja ruumiista, vaan se konkretia, siinä on jotain todella pyhää. Niin esimerkiksi hengen hedelmät. Meillä on tällä hetkellä yhtenä hengellisenä rytminä, me pidetään hauskaa näillä, niin meillä on tutti frutti tiistai. Ja mä oon tehnyt ihanan näköiset kuvat kaikista hengen hedelmistä, rakkaudesta, ilosta, rauhasta, lempeydestä, kaikista niistä. Ja me ollaan kuviteltu yhdessä, että miltä lempeys maistuu, jos joku on sulle lempeä tai joku kulkee hyvyydessä, ystävällisyydessä, miltä ne maistuu. Niin meillä on aina tiistaisimme ennen kuin me lähdetään meidän kouluun, päiväkotiin, toimiin, niin
niin me harjoitellaan yhdessä hengen hedelmiä. Ja siihen liittyy se, että meillä on hedelmiä pöydässä ja me maistellaan ja kuvitellaan, miltä se maistuu, miltä se kuulostaa, miltä se näyttää, kun joku kulkee. Meillä oli rauha viime viikolla, miltä se tuntuu meidän kodissa, miltä se maistuu, näyttää, mitä silloin tehdään. Ja sitten sen lisäksi se on ihana tapa rukoilla. Me heitellään paljon hedelmiä, koska se on niin konkreettista. Kun me siunataan jotain tyyppiä, niin me kysytään pyhältä. Ette oikeita appelsiineja. Ei olla vielä, mutta mä haluan senkin. Vielä se olisi niin hauskaa. Mutta se on niin konkreettinen tapa, miten siunata, miten harjoitella rukousta, koska se on myös sitä perheenä yhdessä yhteyden vaalimista Jumalaan ja toisiimme. Niin me tarvitaan niitä erotettuja hetkiä ja hengen hedelmä. Me koko ajan tehdään siitä uutta. Nyt sit kun me kaikki osataan ne kaikki ulkoa, niin sit me ostetaan niin paljon, me juhlitaan sitä yhdessä, me ollaan sovittu niin, että sit me ostetaan kaikkia hedelmiä yksi kappale, mitä me löydetään kaupasta ja maistellaan niitä ja juhlitaan yhdessä. Ja siinä mä toisin hengen hedelmät yhdessä, koska ruokapöytä ja pöytä on työkalu, jolla vaalia yhteyttä. Ja me nähdään, että Jeesus teki sitä, että hän kutsui vaikka ketä yhteen pöydän ympärille. Viimeisinä päivinä, ensimmäisinä päivinä, läpi kaikkien ruokapöydän äärellä. Mä haluaisin siihen liittyen kysyä, että miten äitinä, miten te saatte koottua ihmiset pöydän ympärille? Mitä teidän pöydän ympärillä tapahtuu? Minkälaisia kysymyksiä te kysytte toisiltanne? Rakastan tätä aihetta. Ja ennen kuin mä vastaan, niin tuli, tai tää on jotenkin mun sisällä niin syvällä, että apostolien teoissa puhutaan siitä, että missä he pysyivät, missä alkuseurakunta pysyi, niin he pysyivät muun muassa keskinäisessä yhteydessä ja leivän murtamisessa. Että he pysyivät siinä. Itse asiassa siellä sanotaan, että he tulivat joka päivä yhteen. That's our verse. Jep. Se on se. Siinä on meidän jae. Siinä se on. Niin he pysyivät keskinäisessä yhteydessä ja leivän murtamissa. Eli tämäkin on asia, jossa tulee pysyä. Siellä mainitaan myös apostolien opetus ja rukous siinä samassa niin kuin, kohdassa. Mutta on myös mahdollista olla pysymättä. Ja tämä on jotenkin se, että mä usein luen tai pyrin lukemaan Raamattua myös niin, että mitä tässä sanotaan ja mitä tässä ei sanota. Jos sen kääntää toisinpäin, mitä tässä ei sanota. Tosi hyvä. Ja se auttaa hahmottaa sitä niin kuin vielä syvemmin, että mitä tämä ei tarkoita. Se, että pysyminen on hyvin aktiivinen teko. Se ei ole passiivista, vaikka se voisi niin kuin sanana tuntua, että pysyä. Että no siinä vaan sen kun istuskelee. Ei, vaan se on aktiivinen teko, että minä pysyn. Ja joskus voi olla kaikenlaisia virtoja ja kaikenlaisia tuulia ja kaikenlaista vetoa sinne, tänne, tonne, mutta että mä pysyn on hyvin aktiivista. Missä minä päätän pysyä. Niin on. Mä niin kuin luonteeltani mä oon tosi sellainen tekijätyyppi. Mä saan paljon aikaiseksi. Mulla on aikamoinen drive sellainen niin kuin iso moottori. Musta on iso moottori ja mulla on paljon kapasiteettia. Se on totta. I love it. Jep. Niin tää kohta siitä, että miten niin kuin harjoitella sitä aktiivista pysähtymistä on mulle edelleenkin asia, jota mun tarvitsee harjoitella aktiivisesti. Ja me aloitettiin joku aika sitten, viime vuoden varmaankin alussa. Me saatiin ilmestystä siitä, että mitä on erottaa pyhäpäivä,
sapatti, mitä se tarkoitti, se sapatti niin kuin asiana, mitä se niin kuin tarkoittaa. Ja siinä oli ehkä mun kohdalla siinä oli ollut aiemmin semmoinen, että toi on tämmöinen lakihenkinen niin kuin ajattelu, että toi sapatti-asia. Mutta sitten mä aloin ymmärtää sitä enemmän sitä, mikä siellä alla on. Että se, mitä Jumalan tarvitsi opettaa orjuudesta, monta sataa vuotta orjuudesta juuri vapautetuille ihmisille, omalle kansalleen, jotka eivät tienneet, mitä on vapaa päivä. Eihän orjat pidä vapaa päivää. Niin, että mitä on juhlia, mitä on olla tekemättä mitään työtä ja luottaa, että Jumala on se, joka oikeasti tekee kaiken, myös niinä päivinä, kun teen työtä. Että hän on voima. Ja se, että armo, niin se on koko ajan se armo, että mä olen niin kuin yhteistyössä, mutta hän on se, joka nämä pienet eväät moninkertaista. Hän on se, joka tähän niin kuin sen elämän antaa. Ei mulla tätä happeakaan olisi, jos ei hän sitä mulle antaisi. Niin jotenkin tuo niin kuin alkoi tipahtaa syvemmälle. Ja me aloitettiin sellaiset niin kuin perjantai-illan, että me kokataan niin kuin hyvin. Et me ollaan suunniteltu viikko sillä tavalla, että perjantaina voi niin kuin pysähtyä pidemmän kaavan mukaan. Myös meidän lapset niin kuin heti alusta, ja kun ne alkoi niin kuin ymmärtää, mitä se tarkoittaa, niin ne rakasti sitä niin kuin päivää. Ja että me syödään hyvin, siellä on lemppariruokia, jotain hyvää jälkiruokaa, ja niin kuin, että kännykät on pois. Ne ei ole, muutenkin se on mulle pöytä on sellainen paikka, mihin mä pyydän, että kännyköitä ei tuoda. Yes. Ja sitten niin kuin, sit me muistutetaan itsellemme, että miksi me pysähdymme tällä tavalla. Ja just näitä samoja yksinkertaisia totuuksia, että me lopetamme työnteon, koska me haluamme luottaa. Ja muistuttaa itsemme siitä, että Jumala on se, Yes. joka lopulta niin kuin tekee kaiken ja kaiken aikaa tekee kaiken. Et meidän osamme on levätä siinä täytetyssä työssä, myös kaikessa meidän tekemisessä. Yes. Että se lepo niin kuin pysyy, että se sisäinen rauha pysyy ja se luottamus pysyy, että mulla on hyvä isä, joka koko ajan turvaa mun selustan. Wow. Niin se, että me istutaan alas, me syödään hyvin, katsotaan toisiamme silmiin, me rukoillaan yhdessä, me muistutetaan toisiamme siitä, että tämä on Jumalan työ. Yes. Ja siksi me voimme levätä. Mm-hmm. Me lopetetaan työn tekeminen nyt. Me tehdään jotain kivaa yhdessä sitten niinä päivinä. Ja niin kuin vaan nautitaan siitä, ja me ollaan myös tehty sitä esimerkiksi, että me pysähdytään ja mietitään, mistä me voidaan niin kuin sanoa kiitos. Yes. Et mistä me voidaan olla kiitollisia, mitä tällä viikolla on tapahtunut. Ja tollaisia niin kuin hyvin yksinkertaisia asioita. Mut niin, siitä tarvitsee kyllä taistella. Mm-hmm. Ja niin kuin sit oman haasteensa esimerkiksi on tuonut, mä oon jakanut sulle tätä, kun meille tuli 3 tyttöä, joiden kanssa meillä ei ollut aluksi oikein yhteistä kieltä. Niin miten sitten tollainen niin kuin haaste yhtäkkiä onkin näin, niin siinä on tilanteet voi yhtäkkiä muuttua, jotka sekoittaa sitä pakkaa. Ja sitten okei, miten me nyt löydetään tässä se yhteys. Ja sitten me tehtiin sitä, että sitten me tulkataan, niin kuin, koska se oli ainut, miten siinä aluksi niin kuin oli mahdollista. Ja nyt sitten alkaa olla jo siinä, että tytöt jo vähän puhuu suomea ja näin. Mutta niin, se on asia, jonka eteen tarvitsee tehdä työtä ja siitä tarvitsee taistella. Ja se on sen arvoista. Se on sen arvoista. Wow.
mä näen, että sulla on, vaikka olet todella tehokas ja mä rakastan sitä sussa, mutta mä en tiedä ketään, kuka pystyy katsomaan niin kauan silmiin. Sulla on todella hyvä taito pysähtyä, vaikka olisi monta palloa ilmasta ja monta juttua. Niin mä näen, että sä olet harjoittanut sitä, koska siinä vahvistuu. Kyllä. Siinä, että kykenee pysähtymään just siihen lepoon ja luottamukseen, että nyt mun ei tarvi olla husaamassa, koska Jumala pitää kasassa kaikkea. Jeesus pitää kasassa kaikkea. Kyllä. Ja toi on asia, mitä mä olen harjoitellut. Kyllä. Ja mä muistan siis ihan, että se on mun uskontulon niin hetkellä ollut sellaisia niin asioita, mistä Jumala on puhunut mulle. Silmiin katsominen. Wow. Ja et koska ennen on ollut häpeää, mutta sitten kun se häpeä riisutaan pois ja niin kun saa parantua ja eheytyä, niin sitten pystyykin katsomaan silmiin. Ja se on jotain, niin kun, mut just sellaista, mitä on tarvinnut harjoitella tosi paljon. Ja että vaikka mulla olisi nyt tässä tää 1 minuutti, mutta mä voin olla tosi tietoisesti läsnä sen 1 minuutin. Ja sitten mä voin myös sanoa, että nyt mun tarvii mennä. Yes. Et mä oon myös opetellut sitä. Tai niinku tietoisesti, vaikka jos on joku puhelu, niin mä saatan aloittaa, tai usein aloitan sen niin, että mä kerron, miten paljon aikaa mulla on. Jotta se ei mene se puhelu sellaiseksi, että mulla on koko ajan sellainen olo, että mun tarvitsisi olla jossain muualla. Ja miten mä nyt tämän sanon tälle henkilölle, että mun tarvitsisi olla jossain muualla, sitten mä oon jo jossain muualla. Ja sen tuntee. Sen tuntee. Ja silloin on vaikea vaalia yhteyttä. Just näin. Ja se on elämää, mutta toi on voimakas tapa vaalia sitä, sanoa, että mulla on tämän verran nyt. Ja sit mä olen täysin läsnä sen ajan. Just näin. Ja ne on pieniä asioita, mutta kun me harjoitellaan tollaisia juttuja, niin ne auttaa parantamaan sitä yhteyden. Se yhteys on vahvempi. Se on niinku, tiedätkö, niitä kenttiä, kännykän kenttiä, kun näkee, että milloin yhteys on vahva. Niin nämä on sellaisia asioita, millä voi vahvistaa sitä yhteyttä niin, että me päästään sinne, että ne on ne kaikki paalut pystyssä siellä. Mä haluan palata tähän pöydän ympärillekin ja jakaa semmosia just käytännön. Sä toit ihmeellisiä esimerkkejä siitä, että miten te olette vaalinut sitä niin kuin juhlapöytää, jopa tulkannut, koska yhteys on sen arvoista, että sitä vaalitaan. Niin kysymyksiä, mitä me kysytään ja vaalitaan pöydän ympärillä perheenä ja välillä meillä on tätejä, setiä, ystäviä ympärillä, niin tarkoituksenmukaiset kysymykset, mitä me kysytään, on, että mitä sulle kuuluu, mikä oli ihanaa tänään, mikä tuntui vaikealta tänään, mistä sä olet kiitollinen tänään, niin kuin sä sanoit. Ja sit yksi, mitä mä rakastan, on se, että mä ihan tarkoituksenmukaisesti kysyn Henriltä vaikka, että kerro meille joku ihmeellinen juttu, mitä Jeesus on tehnyt. Tai äiti haluaa kertoa. Tai sitten nyt jokainen mietitään yksi asia, mitä Jeesus on tehnyt. Ja me täytetään se pöytä ruuan lisäksi todistuksilla. Ja mä oon itse vastaan semmoista niinku todellakin aitous ja luonnollisuus, mutta silti voi olla tarkoituksenmukainen, koska mä en ikinä halua unohtaa, mitä Jeesus on tehnyt. Mä haluan ruokkia, yhtä lailla kun mä ruokin mun lapsiani ja mun vatsaani, niin mä haluan ruokkia meidän toivoa, meidän uskoa, meidän iloa, meidän rauhaa, niin meidän on kuultava ja muistettava, mitä Jumala on tehnyt. Ja sit ihan vaan käytännön juttuna, mikä mua on helpottanut kaiken niin kun arjen palasten handlaamisessa, on se, että mä haluan suunnitella etukäteen viikon ruuat. Tämä on taas niin yksinkertainen juttu. Tämä on vaan toiminut mulla. Tämä ei ole semmoinen, mitä kuuluu ja on pakko tehdä. Mutta se on auttanut mua, koska se on mulle niin tärkeä se, että me voidaan joka päivä pysähtyä hetkeksi. Sen ei tarvi olla monta tuntia, mutta me pystytään joka päivä löytämään 15 minuuttia. Ja välillä voi olla, että yksi meistä on jossain, mutta silti muut
pysähtyvät. Kyllä. Niin mä suunnittelen, että meillä on aina ruokaa kaapissa ja että sitä on niin paljon, että jos Jeesus tuo pöytään jonkun, niin heille on aina ruokaa. Koska sitten kun se palanen on kunnossa, niin ei tarvitse päiväkodin, koulun, harrastusten, seurakunnan, palaverien, pienryhmien, jippikuoron, kaikkien keskellä olla silleen, mitä me syödään, ja sitten siihen ei pysty rauhoittumaan. Mutta sitten kun mä oon sen etukäteen suunnitellut, niin sen pystyy erottamaan ja rauhoittamaan yhdessä sen 15 minuuttia, 20 minuuttia. Ja sitten mulle on tosi tärkeää, että me vaikka aloitetaan yhdessä, että kaikki ei silleen nappaa lettua, joka me ollaan paistettu lettulauantaina ja syö, vaan se on arvokas hetki. Me siunataan, kiitetään ja sitten aloitetaan yhdessä. Nämä on semmoisia käytännön juttuja, jotka on niin kun auttanut vaalimaan sitä yhteyttä. Wow. Todella hyvä. Mä kerroin ennen kuin me alettiin kuvaan sulle, että meidän Bella, ehkä hän oli 4-vuotias, sitä luokkaa, kuitenkin tosi pienenä. Niin me oltiin saunassa kerran yhdessä ja Bella sanoi vaan tälleen. Mä taisin kysyä, että mitä sä kaipaisit, Bella? Ja sitten, hyvä kysymys, ton voi ottaa. Ja mitä sä kaipaisit? Ja Bella sanoi, että mä kaipaisin yhteyttä. Ja mä mietin, että miten sä, rakas lapsi, edes tiedät tollasen sanan kuin yhteys. Mä kaipaisin yhteyttä. Ja sit se meni niin syvälle, tää on meihin asetettu tila, että me kaipaamme yhteyttä, että pieni lapsikin voi sen tunnistaa. Ja vain, just näin, vain lapsi, joka on sitä kokenut, eihän hän osaisi sanoittaa. Ei niin. Järisyttävää. Ja tosta mä haluan pyytää Saara, että voiko sä ton Bellan kaipuun tuoda meille yhteiseksi rukoukseksi, että me tuodaan se meidän yhteyden kaipuu Jeesukselle. Me kaivataan sitä perheen keskellä, me kaivataan sitä meidän seurakuntiin, me kaivataan sitä Jeesuksen edessä. Me halutaan olla yhteydessä häneen. Bellan sanoin, voidaanko yhdessä rukoilla, että me halutaan vaalia yhteyttä. Joo. Wow. Isä, me tarvitaan sua. Me tarvitaan sua niin paljon. Isä, sä oot luonut meidät yhteyteen sun kanssa. Sä et luonut meitä jotenkin syntymään jostain saippua kuplasta tänne, vaan sä oot luonut meidät jo perheen keskelle. Sä oot luonut meidät yhteyteen sun kanssa. Sä oot laittanut sun henkesi meihin. Jokaiseen meistä. Isä, mä pyydän, että sä opettaisit meitä enemmän. Ne kohdat, mitkä on jäänyt yhteyttä vaille, kohtaamista vaille, tässä kansassa, meissä suomalaisissa, mä haluan puhua siihen kohtaan, että yhteys tulee. Se, missä yhteys on poikki, niin yhteys voi parantua. Missä ei edes tunnista näitä asioita, että on yhteys poikki joka suuntaan, niin tulee taivaallinen sähköasentaja, joka sitoo ne kaapelit yhteen niin, että yhteys taas voi virrata. Mä rukoilen sitä ja mä julistan ja mä puhun sitä meidän kaikkien ylle. Että jos Isä näin on kerran luonut, jos hän on meidät tällaisilla asetuksilla valmistanut, niin hän on kyvykäs korjaamaan kaikki yhteysviat, kaikki katkenneet yhteydet, kaikki se, mikä on puuttunut. Hänellä on enemmän kuin tarpeeksi. Mä puhun sitä meidän kansan ylle. Jeesuksen nimessä. Wow. Mä tunnen sen kaipuun. Mä tunnen sen meidän kansan tasolla. Ja sitten samaan aikaan mä tunnen sen, että miten Jumala on se, joka otti ensimmäisen askeleen vaaliakseen yhteyttä meihin. Sen takia meillä on toivoa. Ei sen takia, että me osataan, vaan koska hän
antaa meille siihen voiman ja hän otti ensimmäisen askeleen. Yes, juuri niin. Sen takia me voidaan kieltäytyä kaikista syyllisyydestä, häpeästä, rankaisun pelosta ja tulla siihen yhteyteen rohkeasti, koska siitä on maksettu jo täysi hinta. Et ei syyllisyydestä, ei mistään pettymyksestä, ei mistään sellaista käsin, vaan luottavaisena, että se hinta on jo täysin maksettu. Yes. Me saadaan tulla. Wow. Jep. Me kiitetään, eiks niin? Jep. Me kiitetään tästä jaksosta. Me kiitetään siitä, mitä Jeesus tässä on tehnyt, mitä hän tulee tekemään. Mä kiitän susta. Mä kiitän siitä, että on nämä kaikki kamerat ja systeemi. Jep. Näin yksinkertaista se on. Niin. Ja me siunataan sun päivää, missä ikinä sä oot, missä ikinä päin maailmaa. Sä oot just nyt, me siunataan sua yhteyteen. Me nähdään taas ensi kerralla. Moi moi! Moi!